Yes, bad burritos, yeah! Woo! Bad burritos, onneksi olkoon! Anna olla siellä, me ollaan jo kaikki. Okei, no niin. Älä pois täältä. No niin, täällä on, tänne suuntaan. Täytyy muistaa, että jos mä joskus kerään jengin mellakkaan, niin mä en soita sulle. Se oli lähellä. Se oli tosi lähellä. Bad burritos! Ei tässä ole mitään mediateksikkyyttä. Tää on tyylistä saa tästä pisteitä. Noniin. Burritos!